La cuya, no. Islanti on hyvin tuliperäinen maa. Täällä viikingit ensimmäisen kerran kohtasivat höyryä ilmaan ajoittain heittävän kuuman lähteen ja antoivat sille nimen Geysir. Siitä lähtien kaikkia vastaavia on kutsuttu samalla nimellä. Islannissa ne ovat tunnettuja turistinähtävyyksiä. Kuumien lähteiden vesi on hyvin kuumaa. Sinne ei ole ihmisellä asiaa. Lähes kaikki asunnot Islannissa lämmitetään tällä tuliperäisellä lämmöllä. Sähköä tuotetaan 5 miljoonan asukkaan tarpeisiin. Ja kun asukkaita on vain 0,3 miljoonaa, teollisuus käyttää siitä loput. Tuliperäisen lämmön hyödyntäminen on hyvin helppoa. Laitetaan vain putket kuumaan lähteeseen ja nautitaan lämmöstä.